Tuolla tällä toisella, mikähän tää oli, joku Vahvajoen autiotupa tai joku sellainen. Tässä on kans järvi ihan vieressä ja joki menee tuossa muutaman kymmenen metrin päässä. Ja moottoripyörä laskan ton joen toisella puolella. Otettiin kierretään 11 kilometriä ja päästiin tälle puolelle. Tää vesi on ihan helvetin lämmintä. Ruvettiin just lämmittämään tuota saunaa tuossa noin. Semmoinen autiotupa, mihinkä mahtuu talvisin 4 nukkuja, kesällä 8. Ja 2 kerroksinen. Kaloja täällä on ihan helvetisti. Hyppii koko aika tossa. Tästä tosiaan pitkospuita pitkin 50 metriä. Siinä on toi sauna ja saunalta vasemmalle. Siinä on taas toi mökki, missä me ollaan yötä ja tällaista.